ikintu tugeni. Me saamme myös paljon. Turashimira Imana cyane. Me kiitämme Jumalaa. Ndashimira umutware wanje. Kiitän minun puolisoani. Batatuzi. Ne, jotka eivät tunne meitä. Tufite abana batanu. Meillä on 5 lasta. Turakorana. Me palvelemme yhdessä Jumalaa. Kandi ciye bugufi. Ja hyvin nöyränä. Igihe cyose iyo ahagaze hano muri kwigisha. Aina kun hän on edessä saarnaamassa. Ninge wa mbere ufashwa. Minä olen ensimmäinen, joka koskettaa. Nabo wabyumvise neza. Ette ehkä ymmärtäneet sitä. Ngewe umufasha we ko muzi. Minä olen hänen puoliso, tunnen hänet. Aligiye maguruka pastor. Välillä nousen ja sanon, pastori, Ndahaguruka. nousen ylös. Yowe none ugiye kumumva. Sinä, joka kuulet häntä. Birashoboka ko ni bwa mbere. Voi olla, että se on ensimmäistä kertaa. Ari bwa mbere ugiye kumumva. Ensimmäistä kertaa Gohe kuulet. gusa bon appétit. Haluan sanoa sinulle, että hyvää ruokaa haluan. Icyo ngusaba gusa. Pyydän sinut, Nubwo amasaha yagiye. vaikka kello on paljon. Ndakwingize kubw'imbabazi z'Imana. Pyydän, rukoilen Nabo sinua. bashitsi dufite. Nämä meidän vieratkin. Nimutahe. Älkää lähtekö Nimudusige kotiin. hano twenyine. Älkää jättäkö meidät Kuko yksin umuriro tänne. ugiye kuwaka. Koska kohta alkaa savustamaan, kohta on Mu tuhka bintu päällä. byatumye atangira BCC. Yksi asia, jonka takia hän aloitti Mu mpamvu YPCC, imwe gusa. yksi niistä syistä Ni consecration yabuze mu nzu y'Imana. on omistautuminen, joka puutuu kokonaan Mukamutumira seurakunnissa. kuvuga consecration. Ja nyt te olette kutsuneet häntä puhumaan Mukamutumira omistautumisesta. kuvuga kwiyegurira Imana. Puhumaan Jumalalle Fata omistautumisesta. kaye na biki gusa. Ota kynä ja paperi Ufate wandike. ja kirjoita. Kuko ari byo azabusa Imana igiye kudusaba. Koska Jumala pyytää meiltä jotakin nyt. Tugiye gutakaza. Me nyt menetämme, Ariko mu gutakaza mutta kun menetämme, mumenye gusa ko olkaa valmista, tietäköön, että me saamme jotakin takaisin. duhaguruke twese twakira umubyeyi. Nousta ylös ja otetaan meidän vanhemmat vastaan. Nikomere umugisha. Thank you. Arika basabe. Pyydän teitä. Arika tuva turuhomira abantu homyena batandatu just wahomere. Liikutkaa vaan, halatkaa vähintään 6 ihmistä. Oh, pela nyo. Twicare nifasha Imana. Älkää istumaan Jumalan hyvyydessä. Turashimira Imana, of course ariyo banze ya byose. Kiitämme Jumalaa ihan noin kaiken alku. Turashimira umushumba w'inzu. Kiitämme tämän seurakunnan johtajat. Reka muhe Imana amashyi ku buzima bwabo. Annetaan heille aplodit. Kiitetään Jumalaa heidän elämästä. Ntabwo ari buri muntu wese wishimira gukingura amarembo y'inzu ye ku bandi. Jokainen ei ilahdu avata hänen talonsa portit muille. Thank you so much. Kiitoksia teille.
ugomba kuba ufite umutima w'umubiri wa Kristo kugira ngo ufungure amarembo yawe wakira abantu bose ingeri zose. Sinulla täytyy olla Jeesuksen ruumiin sydän, jotta voit ottaa vastaan ihmisiä mistä tahansa he tulevatkaan. Rero turashimira abashumba ba hano, abashumba ba Nesta. Me kiitämme Esterin pastorit ja johtajat. Turashimira n'abakristo bose banga arabufatikanye mu buyobozi bwa harya bahita guticeje. Eluntaiseura. Hermos. Helluntai-seurakunta. Thank you. Kiitän teitä kaikkea myös, mistä te olette tulleetkaan. Abavuye Norway, abavuye Sweden, abavuye France. Norjasta, Ruotsista, Ranskasta, abavuye Poland, Puolasta abavuye hirya no hino rwose turashima Imana ja kubwayo. eri puolilla Suomeakin. Kiitos teille. Umutima wacu uranezerewe cyane. Meidän sydämet on hyvin iloiset. Kuko icyo twarose twabereyeho turi kukibonesha amaso. Me näemme, kun meidän käy todeksi. Mfite imyaka 45 nkorera Imana. Olen palvellut Jumalaa 45 vuotta. Imyaka myinshi. Se on paljon vuosia siinä. Umaze gukora amakosa menshi. Siinä ehti tehdä paljon virheitä. Umaze kwibeshya kenshi. Erehtunut monesti. Umaze gusitara kenshi. Kompastunut monesti. Umaze gutakaza imisatsi myinshi. Menettänyt monta hiuksia. Hari uburyo umaze kumenya ibintu n'abantu bihagije bikubwira ngo genza buhoro, reba aha, gira gutya. Hari amasomo umaze gufatisha menshi. Sinulla on kokemus ja oppi, miten tulee käyttäytyä, tunnet ihmisiä ja tilanteita. Ndashimira Imana ku mugore wanjye tumanye imyaka 37. Kiitän Jumalaa minun puolisostani, olemme olleet yhdessä 37 vuotta. Unaona umugisha ukomeye. Tämä on myös siunaus. Kuko murabizi bigezweho ubu ngubu ni ukutabana neza. Nykyään trendinä on elää riitaissa avioliitto. Ndetse bisa naho bigezweho kuko abatindanye basa naho bararukana kandi bareke gutindana bakundana kurushaho. Ja trendinä, että ne, jotka ovat olleet pitkään yhdessä, kyllästyvät toisinsa, kun se pitäisi olla toisinpäin, rakastua enemmän toisinsa. Turashimira BCC Finland. Me kiitämme Suomen Raamatun kommunikaatiokeskus. Turashimira BCC Scandinavia. Skandinavian Raamatun kommunikaatiokeskus. Turashimira komitea BCC Europe. Me kiitämme Euroopan BCC:n komitea ndetse na BCC mu rusange ja kaikkialla maailmalla. N'ubwa mbere maze imyaka 27 nza mu Buraya. Olen matkustanut Eurooppaan 27 vuotta. 27 years nza mu Buraya. 27 käynyt Euroopassa. Ariko n'ubwa mbere nje Finland. Mutta on ensimmäinen kerta Suomessa. Nigitangaza kubona naza muri Finland nshaje kandi naratangiye kugenda mu Buraya nkiri mutoya. Se on ihme, että olen matkustanut Euroopassa jo nuorena iässä, mutta vasta nyt vanhana tulen Suomeen. Nagiye Denmark kenshi, njya Norway, njya Sweden, ariko Finland this is my first time. Olen käynyt monesti Tanskassa, Norjassa, Ruotsissa, mutta eka kerta Suomessa tänään. Usibye ko naje mu bwato mvuye Sweden ngera Helsinki, ariko hari nijoro cyane sinabonye umujyi. Tulin laivalla Ruotsista Helsinki, oli pimeä ja en nähnyt kaupunkia. Bari mu bwato no munsi bari kuturoha, barunamye cyane turashima, ariko twaraje. Laivassa ja meinasimme kaatua mereen, mutta so ndabashimiye mwese rero. Joten kiitän teitä kaikkia. Umutima wanje, sydämeni, ndasa n'umuntu warayarongoye. Ihan niin kuin olisin mennyt naimisiin viime yönä. Cyangwa se warayibonye icyo yarose kubona. Tai olen saanut se, mistä olen unelmoinut. Ku mpamvu ebyiri. Kahdesta syystä. Kubona abazambara ejo. Ne, jotka valmistuvat huomenna. Aricyo kintu twarose imyaka myinshi. Olemme unelmoineet tästä monia vuosia. Ubuhamya nka buriya bwa mama Marta. Todistus niin kuin Maritalla oli. N'abandi basa nabo. Ja hänen kaltaisia. Basoza icyo tubereyeho. Jotka käyvät läpi loppuun asti se, minkä takia me elämme. Kuva tunezerewe. Olemme hyvin iloisia. Ariko ikindi. Toinen asia. Nuko ngiye kuvuga kuri consecration. Tulen puhumaan teille omistautumisesta. Kuri jambo consecration. Tämä sana omistautuminen. Cyangwa se kwiyegurira Imana. Palvella Jumalaa.
iri jambo consecration Tämä sana omistautuminen, cyangwa kuba a living sacrifice olla elävä uhri. ni ijambo ryahinduye ubuzima bwanjye. Tämä sana on muuttanut elämäni. Rero mfite ijambo rimwe navuga Imana isaba gukora nuko nabwira abantu bose, please be consecrated. Yksi asia, jonka minä voin sanoa kaikille, on omistautukaa Jumalalle. Ndavuga rero ku nyungu zabyo Minä puhun, mitä hyötyä siitä on, kun omistautuu. n'akamaro kabyo, Mitä hyötyä siitä on. kugira ngo nimubyumva Jos kuulet sen mukabifata, ja noudatatte sen, iyambinduye irabahindura. se joka on muuttanut minua muuttaa teitä myös. Nimba hari ijambo rimwe gusa Bibiliya numva insaba ni consecration. Yksi sana, jonka Raamattu vaati minulta, on omistautuminen. Ariko nimba hari n'ijambo abantu batishimira kumva ni consecration. Ja sana, josta ihmiset eivät ilahdu tai eivät halua kuulla, on omistautua. Ndagiye rero Aloitan tässä. nuko bene data ndabinginga kubw'imbabazi z'Imana Kirja roomalaisille luku 12. ngo mutange imibiri yanyu Kehotan teitä siis, veljet, antakaa ibe ruumiinne ibitabo bizima eläväksi, pyhäksi, byera bishimwa n'Imana. Jumalalle mieluisaksi uhriksi. Ubundi igitambo ntabwo cyaba kizima, kiba cyapfuye. Uhri ei voi olla elävä, koska se on kuollut. Ariko ndabivuga ngo ibitambo bigihumeka Mutta uhri, joka on vielä elävä, bikera bikaba byera jotka on hedelmällinen, bishimwa n'Imana. pyhä, joita Jumalalle mieluissa. Umvira ijambo niko kwikorera kwanyu gukwiriye. Amen. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Bene magambo niyo worship nziza Imana yishimira. Tämä on teidän järjellinen Jumalan palveluksenne. Cyangwa se niko kuyisenga kuyinezeza. Se on se rukous, joka ilahduttaa häntä. Cyangwa se nicyo gikora ku mutima we cyane kuruta ibindi. Se on se, mikä koskettaa Jumalan sydäntä enemmän kuin mitään muuta. Cyangwa se nicyo kimunyeganyeza, nicyo kimunyura kuruta ibindi. Se on se, mikä liikuttaa Jumalaa enemmän kuin mitään muuta. Umva rero inyungu zayo. Kuulukaa, mitä hyötyä siitä on. Kandi nimwishushanyira b'iki gihe, Älkää mukautuko tämän maailman ajan menoon, ahubwo muhinduke rwose, vaan muuttukaa mugize imitima mishya. mielenne uudistuksen kautta. Iri jambo muhinduke rwose, Muuttukaa muhinduke rwose, uudistuksen kautta. muhinduke. Muuttukaa. Muntoka. Muntoka. Urabona abakristo benshi ntabwo bandutse. Abakristo benshi baraje barashyuha ariko ntabwo bahindutse. Monet ihmiset on niin lämmittelut, mutta eivät ole muuttuneet. Kandi nyamara umukristo Ja olla kristitty ni ukugira aho uva on, että sinä lähdet ukajya ahandi haguhindura. tietystä paikasta toiseen paikkaan, joka muuttaa sinua. Ariko Bibiliya ivuga kugira ngo muhinduke rwose. Mutta Raamattu sanoo, että muuttukaa uudistuksen kautta. Nimuhinduke gusa. Älkää muuttuko vähän mielenne. Muhinduke rwose. Muuttukaa mielenne kokonaan. Muntoka mwirene. Kokonaan. Murangize yo. Menkää ihan äärettömiin. Mugize imitima mishya. Mielenne uudistuksen kautta, Mumenye neza iby'Imana ishaka. jota voisitte tutkia, mikä on Jumalan tahto. Mu yandi magambo, Toisin sanoen, mutiyeguriye Imana jos ette omistaudu Jumalalle, ntabwo muntoka. ette voi muuttua. Nimutantoka nimuzamenya ubushake bw'Imana Jos bukuri. et muutu, te ette tiedä, mikä on Jumalan tahto. Ako mwakumvise se. Ymmärsitte? Ako mwagafashe. Iki rero nicyo cyampinduye mu buzima bwanjye. Tämä on se, mikä on muuttanut elämäni. Navuye mu isi ndi umupagani. Elin maailmassa syntisenä, Mupagani pe. hyvin syntinen ihminen. Winzoga, Join alkoholia, sambana, harrastin seksiä, ntera imigeri.
potkin tai pahoittelin ihmisiä, nambaye umukandara wirabura wa karate, pahoinpidelin ihmisiä. Minulla oli karateessa musta vyö. nambaye ceinture noire deuxième dan ya Shotokan, ubwo ni style y'abayapani ya karate. Minulla oli Japani taistelulajin vyötä myös. Ndi mu mujyi wa Kinshasa, Minä elin Kinshasan kaupungissa. ndagasore keza Olin hyvä näköinen nuori mies. n'udufaranga duke, Minulla oli vähän rahaa. ndi mu byaha. Elin syntistä elämää. None Imana ingirira neza, Jumala teki minulle hyvää. irandokora. Pelasti minut. Nicaye mu kabare, Istuin baarissa. mira Yesu, Nielasin Jeesusta. sinamwumva gusa, Minä en vaan maistanut häntä, ndamumira. vaan nielasin häntä kokonaan. Minkä takia nielasin hänet? Nuko namenye ko atampindura ari hanze. Tiesin, että hän ei voi muuttaa minua, jos hän on elämän ulkopuolella. Nuko namenye ko Tiesin, että aho mpfuye n'indani, olen sisältäni kuollut. hanze nashushanya, Ulkopuolella voin muokautua, ariko indani sinashushanya. mutta minä ei voi muokautua. Hanze nakwihisha abantu, Voin piiloutua ihmisiltä ulkopuolella. hanze natanga ishusho nshaka. Voin antaa ihmisille minkä kuvan tahansa haluan Navuga antaa. buhoro niyorobekeranije, Voin puhua hitaasti ja hyvin, ariko mu mutima nangana. mutta sydämessäni kiehuu. Menya ko mpfuye imbere apana hanze. Tiesin, että olen sisältäni kuollut. Menya ko aho natabarwa n'indani. Minä tarvitsen pelastuksen sisälläni, Mbwira Yesu, sanon Jeesukselle. nimba wangirira neza, Jos sinä voit siunata minua, nduntize idini rishyashya, älä anna minulle uusi seurakunta, umpindure. muuttaa minua. Nuntoka, Muuttaa minua. Amina. umpindure. Muuttaa tai uudista minua. Kandi menya ko atampindura ari hanze. Tiesin, että hän ei voi muuttaa minua ulkopuolelta. Ndayamanika ndamwakira. Nostin käteni ja otin hänet vastaan. Numva ngize amahoro. Ja minulle tuli rauha. Numva ndanezerewe. Olin iloinen. Icyababaje rero ni iki? Mikä satutti minua eniten, Ngiye guterana, kun menin kokoontumaan ngiye gushaka abarokore. kokouksen etsimään muita Nzi ko kristittyjä. ari abantu bafite amahoro. Tiesin, että luulin, että heillä on rauhaa, Jumalan omaa pyhiä. Nsanga nimvaye ntibatotse. Ntabwo batotse He kabisa. olivat hyvin sekaavia, eivät ole muuttuneet ollenkaan. Ntibatotse ntibahindutse. Eivät olleet muuttuneet ollenkaan. Yes. None mba shocked. Olin hyvin shokissani. Mba shocked no kubona abantu bamenye Imana bayivangira. Yllätyin, kun ihmiset saivat tietää Jumalaa, mutta sekoittivat siinä muitakin. Mba shocked no kubona abantu bavutse ubwa kabiri bagisambana, bakirukanga, bakinywa inzoga. Mbese Imana hanze bararirimba muri kwaya, ariko bataha bakajya muri porn, masturbation. Nkibaza bakajya mu gusina, nkibaza what's wrong really? Ihmiset, jotka oli syntynyt uudelleen ja palvelivat Jumalaa, ylistivät Jumalaa, mutta ulkopuolella he harrastivat seksiä, katsoivat pornoa, masturbointi. Mietin, mitä tässä on mennyt vikään. Baza Imana bipfira he? Kysyin Jumalalta, mistä tämä on mennyt Ni pieleen. wowe udashoboye kubahindura, Onko se sinä, joka ei pysty muuttamaan cyangwa heitä? nibo batari serious? Vai ovatko he, jotka eivät ole vakavissa sinun kanssasi? Uragomba kuba umwe mu babeshya abandi. Tässä on yksi, joka valehtelee toiselle. Imana irambwira aho yabasa. Jumala sanoi minulle, että ei. Mä saan Ikibazo sen. gihari ni iki? Ongelma on tämä. Ntabwo banyiha wese, Eivät omistaudu minulle. banyiha agace He antavat minulle pienen osan bagasiga ikindi gice. ja ottavat suurin osa taakse. None njye nkabahindura kariya gace bampaye, Minä muutan sen osan, jonka he antavat minulle. banyakira muri salo, He ottavat minua sisään olohuoneessa, ariko singera mu cyumba cyabo. mutta en käy heidän makuhuoneissa. Rero ntabwo ari njye unaniwe kubahindura, Se ei ole minä, joka ei pysty muuttamaan heitä, nibo batanyiha nyabyo. vaan he eivät antaudu minulle Kuko kokonaan. sinabahindura En voi muuttaa heitä birenze uko banyihaye. enemmän kuin se, mitä he antavat minulle. Menya rero iki, Tiedä tämän. menya ko ubukene bwa church Seurakunnan köyhyys ni konsekrasyo. on omistautuminen. Umenye ko nari mvuye mu isi, Minä lähdin maailmasta, ndi konsakre mu isi. olin omistautunut maailmalle. Ntera umugeri, Minä potkin ihmisiä, nkora ibyaha,
tein syntejä, nangana olin täynnä vihaa, n'agapagani gashyushye gahiye. olin hyvä syntinen ihminen. Narize ko ninjira mu barokore. Sitten kun luulet, että kun menen kristittyjen luo, Narize ko uzasanga nabo barokore bahiye. luulen, että hekin ovat tavallaan niin kuin tuoreita, mutta he barapfuke. olivat mennyt pieleen tavalla, eivät ole valmistunut kunnolla, Sanga Imana nabo bayishimiye. eivät ilahtuneet Jumalasta. Ningaho ibashonda mbese ningaho ibamerena. Se on vähän niin kuin Jumala vaivaa heitä. Sanga rero mbwira Imana gutya. Sanon Jumalalle näin. Nimba wamfasha Jos sinä autaisit minua ukampindura ja muuttaa minua, ukamba kuzinukwa icyaha ja minä vihan syntiä, ukamba umutima ukwishimiye, sydän, joka riemuitsee sinusta, nzabibwira abantu bose bo ku isi. minä kerron sen maailman ihmisille. Nzababwira ko ushoboye, Minä tulen kertomaan, että nzababwira ko uhindura, sinä muutat, nzababwira ko utaryarya, sinä olet nzababwira ko vakavissasi, utavanga, sinä et sekoita asioita. nzakuvuga, Minä puhun sinusta. nzagushimangira, Minä nzakwamamaza, nzamenyesha abantu bose kuri Imana nzima. kaikille, että sinä olet elävä Jumala. Igitangaje rero, Se yllätys on tämä. maze imyaka 45 hafi Olen noin 45 vuotta mvuga iyo Mana, puhunut tästä Jumalasta. uramvuguruza. Kukaan ei ole kutsunut minua valehtelijaksi. Nabonye ubuzima buhinduka, Olen nähnyt, kun elämä muuttuu. z'ubukene. Tiedän köyhyydestä. N'uyu mugore wanjye afite igitenge kimwe cyo gusohokana kimwe. Olen elänyt minun puolisoni kanssa, kun hänellä oli vain yksi vaate, jonka kanssa hän meni Umwe ulos. officiel umwe. Yksi kunnon vaate, jolla hän kävi ulkona. Imyaka ine. 4 Urabona vuotta. ko umugore ari mwiza. Mutta katsokaa, miten kaunis hän on. Kumuri cyokwabi ku mugore mwiza ngo usicage. Minulla ei ollut mitään antaa hänelle puettavaksi, vaikka hän on kaunis. Umva rero Paulo. Kuunnelkaa Paavali. Ndabasaba bene data. Minä pyydän teitä, Mutami Bibiliyanyu. antakaa ruumiin. Mwitange mutitangiriye. Alkaa antautuko puoleksi. Murundukire mu Mana yanyu. Menkää kokonaan Jumalaan. Mukabye mu Mana yanyu. Tehkää enemmän Jumalasta. Nimukabye gutyo. Sitten kun teette enemmän, Bizashimisha umutima se w'Imana. ilahduttaa Jumalan sydäntä. Niyakwishima. Se tekee Jumala. Azabahindura. Ja kun Jumala on mieluisaksi, hän uudistaa teitä. Kun hän uudistaa teitä, Muzatekereza mu buryo butandukanye. te tulette ajattelemaan eri tavalla. Muzamenya ubushake bw'Imana. Tulette tietämään Ntabwo Jumalan tahtoa. muzibeshya icyo Imana ishaka. Ette erehdy, mitä Nicyo Jumala muzamenya. haluaa. Ja tiedätte, mitä Jumalan tahto on. Yohana 10. Johannes 10. Mfite n'izindi nama zitari izo muri uru rugo nazo ngwiriye kuzizana zizumva ijwi ryanjye kandi zizaba umukumbi wanjye zigire umwungeri. Ariko icyo nshaka kuvuga ni iki? Igituma data agira ati Mitä, vuga cyane subiramo kavuge mu minkä takia Jumala rakastaa minua? ako kastamenoa Rakastaa minua. rakastamenoa Kunghunda. Hamimani hunda. Kunghunda. ngaho kavuge Rakastaa minua. ya rakastamenoa rakastamenoa atai rakastamenoa. Igituma data nkunda Minkä takia Herra rakastaa minua? rakastamenoa. Iri jambo Tämä sana, waribwira buri mugore wese kumpa jokainen sanoisi se jokaiselle naiselle. akamenya uburyo rakasta mugabo wanjye menoa. Miten hänen mies rakastaa häntä? Niin utamishakanga, niin utamishakanga. Kukaan nainen ei haluaisi kuulla, miten mies sanoo rakastavansa häntä. Ubashije madame chifuza fiti. Jos kysyisit puolisolta, mikä hänen Rakasta menoa. toivoo. Se, että minä sanon rakastavani häntä. Rakasta menoa. Amen. Oh my God. Unaviisi? Tiedättekö? Every woman dreams to see her husband loving her. Jokainen nainen unelmoi näkevänsä miestänsä rakastavaa häntä. Every lady wanna learn the secret how the husband can fit in love for her. Every Miten woman. mies pysyisi rakkaudessa hänen kanssaan. Nani marika kubwira burya ngo. Ja Jumala sanoi sinulle näin. Nanjye uri umugeni wanjye. Sinä olet minun morsiain. Nakubwira uburyo rakasta menoa. Kerran, Uburyo wa miten voit rakastaa minua. nakubwira uburyo
wakastinga menuha rakasti uburyo nawe formule Imana ishimwe cyane. Haleluya, haleluya, Haleluya. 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 Hari umugabo namuvugaho, hari umugabo hariho w'inshuti yanjye mupagani, yarakira umupagani. Eräs mies oli ystäväni, mutta hän oli vielä syntinen. Arambwira gutya, Hän sanoi näin. masa Masasu. uriya mukobwa wawe ariyo mugore wanjye. Tämä sinun tytär, mutta hän oli minun vaimoni, tarkoitti minun vaimoani. Afite imico myiza, Hänellä on hyvä käytöstapa. umugore mwiza, Hän on kaunis nainen, ariko ni umunyamwuka cyane, mutta hän on täynnä pyhää henkeä. ni agacucu. Hän on tyhmä, Kuko hariya Nyamirambo mfite inshoreke, koska minulla on muita naisia kandi muualla. kariya k'inyamirambo Ja se, joka asuu icyo toisella, kamurusha mitä hänellä on enemmän, kamenya rakasta menuha, hän osaa kamenya rakastaa uburyo minua. kakamuraho ngakunda. Hän osaa rakastaa minua. Nanjye ndabaza kagira gati, Minä kysyin, mitä hän tekee. aravuga gutya ngo Hän sanoi näin. yongeze iwako, Kun minä menen hänen luona, iwako wakoka, tämän toisen naisen luona, ankuramo inkweto, hän riissuu minun kengät akazana pois. base y'amazi Hän tuo adashyushye veden cyane, ämpäri, joka ei ole liian kuuma, atanakonje cyane, mutta ei ole kylmääkään. maze akamvana mu ishosheti, Hän ottaa minun maze sukat ngashyira ikirenge mu sukat y'amazi, pois ja minä laitan minun jalkojani siihen veteen. kagatangira gukanda ino rya mbere, Ja hän alkaa hieroa ensimmäistä kagera varpaasta. ku ino rya gatatu navanyemo sheki, Ja kolmannen varpaan kohdalla otan sekkivihko pois. yakuvana nasinya amafaranga make n'ibihumbi 300, Ennen kuin lähden pois, olen noin 300 € antanut pois. nimba aka Jos tämä rouva, tämä nainen rakasta menoha pystyy rakastamaan Kamenya minua ubwenge näin. bwo kuvana. How much more wowe Imana ikubwira aho uyikanda ntuhakande. Miten sinä, jolle Jumala kertoo, mihin sinun täytyy hieroa? Miksi et pysty tekemään niin? Eubwira mushima Jumala sanoi, että kutisee selässä. ugashima Ja sinä hierot jalkaa. Hän sanoi näin, igituma data nkunda minkä takia isä rakastaa minua, si ikindi ei ole muuta. nuko ntanga ubugingo bwanjye. Koska minä annan henkeni. Iri jambo bisobanuye ngo igituma data nkunda nuko ndi consacré. Jumala rakastaa minua, koska olen omistautunut. Igituma data nkunda nuko niyeguriye Imana. Koska olen omistautunut Jumalalle. Igikora ku mutima w'Imana nuko nayihaye igice narundukiye muri yo. Jumala sinulta koskettaa, sinä olet antautunut kokonaan hänelle. Nurundukira mu Mana yawe. Kun sinä antaudut Jumalallesi, Data azagukunda. Isä rakastaa Kandi iyo sinua. umutware yakunze Ja kun Isäntä tai Herra rakastaa, mikä on seuraava? igikurikira niki? Aragaba Hän antaa kaiken. rakasta menoha. Amen. Maze ei. Rakasta, niin hän antaa sinulle. Nawe ubunyaka ahubwo mutanga ku bubasha bwanjye willingly. Kukaan ei sitä minulta ota, vaan minä annan sen itse. Imana ibahe kwitamba ku bushake bwawe. Jumala antako teille halu antautua omalla tahdollasi. Hari igihe umuntu yitamba Ihminen välillä uhrautuu ariko atari ukwitamba kuko si ku bushake bwe. ilman omaa tahtoa. Se ei ole uhrautuminen. Hari igihe On joskus ushaka Imana utabishatse, sinä etsit Jumalaa, mutta et oikein etsi. ariko ntibisa n'igihe uyishaka ku bushake. Mutta se ei ole samanlaista kuin sinä etsit koko sydämelläsi. Ukayiha atari uko wabuze ababura kindi. Antaudut Jumalalle, koska sinulla on muita vaihtoehtoja. Ufite amahitamo, Sinulla on vaihtoehtoja. ufite ibindi bisa neza, Sinulla on muita, jotka on hyvä. ugahitamo kwitamba ku bushake. Mutta sinä valitset antautua tahdollasi Ari nawe ugusunitse vapaaehtoisesti ilman, että kukaan pakottaa. ugasiga firigo yawe yuzuye, Jätät sinun jääkaappi, joka on täynnä. ukajya ku karago Sinä menet matolle iminsi 3 3 päivää atari uko wabuze ibijumba, ilman, että sinulla olisi atari uko wabuze peruna. ibyo kurya. Ilman, että sinulla on puhuttu Kubushake. ruokaa,
vapaaehtoisesti. ukagira amaguru meza, agatuza keza, ukaba mwiza, abagabo bakugendaho nk'abahigisazi. Sinä olet hyvän näköinen. Ukarinda umubiri wawe atari ukubuza uko ubigenza. Miehet ovat sinun perässä. Kumushache. Sinä suojelet ihoasi, koska sinä haluat. Ufite ubushobozi bwo gufata umukobwa mwiza Kigali. Sinulla on vara ottaa keneksi tahansa Kigalissa naiseksesi. Ufite visa y'ibihugu byose hafi ku isi, Amerika imyaka 10, Canada imyaka 8, Europe imyaka 3, Dubai yose nanayisaba, na China ngafata agakobwa keza, gateye neza, tukafata indege tukagenda kurya ubuzima, amazi ashyushye n'izuba hafi y'ikiyaga. Ntawamfunga. Viisumi kaikkialle maailmalle ja voin ottaa kuka tahansa nainen Kigalissa ja matkusta hänen kanssa. Kukaan ei laitaisi minut vankilaan. Mfite uburenganzira bwo kuza hano Finland, ni bakeya banzi, nkajya hariya ngashaka icupa rikomeye rya champagne na vinyo, ngashyira ku meza ngavuga weka. Minulla on oikeus mennä baariin ja ottaa hyvää olutta ja kukaan ei tunte edes minua, istua ja nauttia siitä juomasta. Ibyo byose mfite uburenganzira. Sinulla on oikeus näihin kaikkiin. Ugahitamo. Mutta sinä valitset. Ugahitamo. Sinä valitset. Ukavuga ngo Mana. Sä olet Jumala. Ja. Halleluja. Just willingly. Vapaaehtoisesti. Ja omasta tahdosta. Willingly. Omasta tahdosta. No pressure, no, just willingly. Ei paineita, omasta tahdosta. Umukobwa. Nuori nainen, Warongowe n'umugabo kuko aragapfubya adafite ahandi ataha, ntabwo aba yamukunze. joka menee naimisiin miehen kanssa, koska on orpo ja hänellä ei ole kotia, niin se ei ole rakkaus. Nta mahitamo bafite. Hänellä ei ole vaihtoehtoja. Ariko umukobwa Mutta nainen, ufite abahungu 100, jolla on 100 miestä, jotka ovat hänen perässä. agahitamo Yohani, Ja hän valitsee Johanna. aba yamukunze. Se johtuu rakkaudesta. Muhitemo Imana ku bushake. Valitse Jumalaa omasta Ku tahdosta. bushake. Omasta Ku tahdosta. bushake. Omasta tahdostasi. Ntimusenge kubera ko impapuro zatinze. Rukoilko, koska oleskelulupa kanssa kestää. Ntimusenge kuko job yahagaze. Rukoilko, koska työt on loppuneet. Ku bushake. Mutta omasta tahdosta. Halleluja. Impamvu ya mbere niyi. Ensimmäinen syy on tämä. Kwiyegura Imana niyo mpano ishimisha umutima w'Imana ikamutera kudukunda no kuduhindura. Jumalalle omistautuminen, sä ilahduttaa Jumalan sydäntä ja saa hänet rakastamaan meitä ja muuttamaan meitä. Yes. Muntava meitä. Impamvu ya inyungu ya kabiri niyi. Toinen hyöty on tämä. Nari mfite ariko ndakora nk'ebyiri turekera ikibazo gihari. Uwiteka Nyiringabo aravuga ati bazaba abanjye umunsi nzakoreraho, bazaba iri jambo muri subira. Olen heille lauppias. No wisire wowe. Sano sinä, että hän on minun. Minä olen hänelle lauppias. Hän on minulle lauppias. Subiramo ngakayo. Olen hänelle, tai hän on minulle lauppias. Hari abavuga umutungo, hariko harabaza nimba tuza amatungo muri priego uzaba iki? Uzaba agahene k'Imana bwite. Sinä voit olla Jumalan omaisuus. Hänen pientä eläin. Nzaba itungo, nzaba imari. Nabwira abantu ngo madamu niyo mari yanjye ishyushye. Sanon ihmisille, puolisoni on minun rakkain omaisuus. Ja minä voin olla Jumalalle niinku rikkain omaisuus. Urabizi ufite imari ishyushye. Kun sinulla on tietty omaisuus, joka on arvokas, abayikozeho bakoze mu jisho. Ne, jotka koskettavat siihen omaisuuteesi, kiusaavat sinua. Wari kwiteka vuga. Kuulkaa, mitä Herra sanoo. Icyo gihe Siinä päivänä ntibazaba banjye gusa.
He ovat minun omaisuuskansani, bazaba umutungo wanjye bwite. tai he ovat omani omaisuuskansa. Icyongereza bavuga gutya, they will become my private property. Heistä tulee minun yksityinen omaisuus. Hano muri iki gihugu Täällä Suomessa ja muuallakin maailmassa hari ibintu muratunga bwite. on asioita, joita ihminen Passport. omistaa itselleen. Passi, Akamodoka ke, auto, social security social card. security tai henkilökortti. Hari ibintu badasangira. On asioita, joita et voi jakaa Imani muiden kanssa. kavuga. Ja Jumala sanoo, Bazaba umutungo wanjye bwite. heistä tulee minun oma omaisuuteni. Nanjye nkavuga, Ja minä sanon, uremera ko umutungo bwite witeka. sallitko itseäsi olla Jumalan omaisuus? Imana yifuza Jumala ei halua. Imana kugira uburenganzira 100%. Jumala haluaa, että hänellä on oikeus sinun 100%. Umukozi abakoze mu jisho Se y'Imana. joka koskee sinunhan koskee Jumalan silmää. Kuko ni uri umutungo wayo bwite. Koska jos sinä olet hänen omaisuus, Kagende wenda ubwo nibwo muzamenya gutandukanya abakiranutsi y'amatungo bwite n'abanyabyaha, abakorera Imana n'abatayikorera. Urumva silloin te näette jälleen eron vanhurskan ja jumalattoman välillä, joka palvelee Jumalaa ja sen, joka ei häntä palvele. Amen. Abakorinto ba mbere 6:19. Mbese ndi muzi yuko ibiri yanyu hari urusengero rwa Mwuka Wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana. Umva rero aka ngaka karanyishe. Umva ndi kandi ntimuri abanyu, bose turi abandi. Ntimuri abanyu Ngo mwijenge. Te ette ole itsenne omat. Ngo Te ette ole mwijenge. itsenne omat. Imuri abanyu ngo Te mwijenge. ette ole itsenne omat. Abanyu ngo Te ette ole mwijenge. itsenne omat. Teletere is a nomad. Te ette ole itsenne omat. Ete nomari. Amen. Ndavuga mu ndimi n'amabiri. Minä puhun jotakin. Te ette ole Te ente ole itsenne itsene omat. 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 Ni omat ni omat. Yani magambo. Don't behave as if you belong to yourself. Älä käyttäydy niin kuin olisit itsesi oma. Iyo umukobwa yarongowe, Kun nainen menee naimisiin, iyo bagiye kumutwikura mu muco nyarwanda cyangwa kirundi, tai Rwandan kulttuurissa häntä mennään valmistelemaan liitoa varten. baha umuhungu imakasi wabaye umugabo Miehillä annetaan sakset, kugira ngo cyangwa se adefinise uko kwafi izaba imeze. ja hän voi valmistella, että miltä se nainen näyttää, miltä se kampa tulee näyttämään. Umunsi wo gutwikura baguha imakasi kugira ngo ugire gutya symbolically, ubundi ni symbol ni gupima kuba abandi. Tämä on symbolinen asia. Mbese urabona yani magambo njyewe ndi determina uko azaba kwafa. Minä määrän, miltä hänen kampaus näyttää, miltä se näyttää. Yes. No umuhungu wabaye umugabo Ja mies, josta on tullut mies, agaca urutega rware agahinduka urutega rugori. Mbese mwene magambo ubu buryo ndi gukora buzadetermine uburyo uzajya wero nzasokoza uko ushaka, uzasokoza uko ngewe nshaka. Kubera iki? Uri imari yanjye bwite ishyushye. koska siinä symbolinen, että miltä mies haluaa, että nainen näyttää, koska hän on oma arvokas omaisuus. Imana impe ubwenge mbasobanurire. Kumpa Jumala antaisi minulle viisaus selittää tämä teille. Sometimes we behave as if we own our own life. Välillä käyttäydymme niin kuin omistaisimme meidän elämämme. Twitwara nkaho turi abacu bwite. Me käyttäydymme niin kuin olisimme omat itsemme. Tukanywa dushatse, tukarya dushatse, tugatukana dushatse, tugasangira dushatse. Mbese turi abarebere bahagaze bigenga abarebere. Me syömme, teemme kaikki silloin, kun me haluamme. Aiheutamme hankaluuksia. Umubiri wacu tugakoresha icyo dushaka. Me teemme mitä tahansa Nakakubwira haluamme. wowe uyu munsi ndurye rarokarago tabaza bene nyoko ushaka Imana ukavuga
uyu munsi batetse inkoko niyo nshaka. Jumala ääni sanoi sinulle, että rukoile tänään, mutta tiedät, että jossain on kokattu kanaa. Ndashaka kukwibutsa ko utari uwawe. Mutta haluan muistuttaa, että et ole itsesi oma tai itsellesi Ntabwo uri oma. uwawe. Sinä et ole itselle oma. Ntabwo uri uwawe ngo. Et ole itsellesi oma, jotta Ntabwo uri uwawe ngo wigenge. jotta voit hallita itseäsi tai johdata Uvuze itseäsi. iki bagufunga bavuga ngo se nduwandese. Sinä voit joutua vankilan tämän takia, koska kenen sä oot, kenen omaisuus sinä olet. Ibi byagufasha mu mahitamo yawe. Mutta tämä voi auttaa sinun valinnassasi. Muri 94 Vuonna 1994, maze imyaka 35 ndi impunzi muri Kongo. siitä oli 35, kun olin pakolaisena Kongossa, Navukiye mu Rwanda. synnyin Rwandassa. Hanyuma 59 intambara iraba, amateka y'ibihugu murayazi. Sitten tuli sota. Ndambuka nari umuhererezi mfite imyaka nk'itatu gutyo. Vuonna 1959, minulla oli ehkä 3 vuotta. Nisanga Kongo. Lähdimme sotaa pakoon ja päädyimme Kongoon. Ndi refugee. Ja minä elin Kongossa 35 vuotta Kongo pakolaisena. menya mwimana. Ja Kongossa sain tietää Jumalaa, Ndakizwa. otin uskon vastaan. 95 Ja 95 Imana irambwira Jumala sanoi minulle, haguruka nouse ja jya mu Rwanda. mene Rwandaan. Nanjye ndayibwira Ja minä sanoin, sinshaka en halua. nduma Helsinki. Lähetä minut Ja kuva Helsinkiin, missioneri. vaikka haluan olla lähettiläs. Uranduma mu Rwanda 94 njya gushaka icyo abantu batemana. Njyewe ndashaka kujya Helsinki nibura basi. En halua Rwandan, missä ihmiset tappavat toisiinsa. Haluan muualle. New York. New Yorkiin, Washington DC. Washington. Manuche mu ndege vuga ngo missionary. jota voin mennä lentokoneella ja sanoa, että olen lähettiläs. Mana arambwira wowe missionary yawe ni Kigali. Mutta sinun kohde on Kigali. Turaharira n'Imana. Me käymme sanavaihtoa. Inyibutsira ijambo. Hän muistutti tätä sanaa. Turi wawe. Et ole itse omasi, Ngo wigenge. jota voit hallita itseäsi. Armeijassa Kubera ko Imana yacu twiteka nyiringabo. meidän Herra on Herra, jolla on armeija. Mu gisirikare nta demokrasi bamo. Armeissa ei ole demokratia. Yo kamanda yavuze. Kun komentaja sanoo, kun komentaja sanoo, Yo yavuze ugira gute? kun hän sanoo, Dore baba sivile baratangira. Baba sivile. täällä on siviilejä selvästi. Yo kamanda yavuze ugira gute? Kun komentaja sanoo, Esa. Yesa. Uiteka Imana yitwa Uiteka nyiringabo. meidän Herra on sotureiden Herra. Nani magambo niba uri umurokore nyawe. Jos olet oikea uskovainen, Ibintu byanyu byo kwicomplaininga demokrasi by'amatora bivemo. Ugomba kuba yesa. tämä demokratia, sinun täytyy hylätä se ja sanoa, että kyllä Herra. Amena. Uracyari mu ariko mana Sinä madaimoni voivottelet vielä nämä demonit, mutta Jumala, ibyo ntabwo ari umukristo. se ei ole uskovaisten asia. Ntabwo uri uwawe mujya gute. Sinä et ole oma itsesi, jota ngo voit hallita itseäsi. nibwo buryo bwonyine buhesha kuba imari bwite y'Uwiteka. Ndangiriza nyama bahindi point imwe na ifiteni. Tämä on ainoa, mikä saa Jumala rakastamaan meitä ja muuttamaan. Give 2 more points. Antaako hän vielä kaksi syitä vai lopettaako hän tähän? 2 point. Hän kysyi teiltä. 2 point. Thank you. So ngiye pede gatatu. Yasabati igihe kirasohoye ngo umwana w'umuntu ahabwe ubwiza bwe. Aika on tullut, jotta ihmisen lapsissa hänen Iyo akabuto kishaka kataguyaze ngo gapfe kagumaho konyine ariko iyo gapfuye kajya gute kera imbuto nyinshi. Umuntu nambora iyi mami yayivuze aho indumbi iri hose Ni inkongoro. vuga cyane. Ni inkongoro ziterane. Suomeksi sanottaa Matteuksen kirja 24:28.
Missä on raato, sinne kokoontuvat korpikotkat. Aho, subira mu korka. Missä on raato, sinne kokoontuvat korpikotkat. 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 Kuunnelkaa. Umushumba umwe abaza mugenzi we nkuko babaza Eräs pastori kysyi toiselta, arabaza ubigenza ute kugira ngo abakristo buze mu rusengero rwawe? millä tavalla sinä saat kristityt täyttymään sinun seurakunnassasi? Undi aramubwira Toinen sanoi, nta kindi abakristo bakajya mu rusengero buze mu nda yabo. Utajya kwiriza ubusa bazava bajye mu rusengero. hän sanoi, että kristityt, jotka pitäisi olla seurakunnassa, ovat sinun vatsasi. Jos he lähtevät sieltä, niin vatsa pienenee he menevät kirkkoon. Abanyumvise neza. Ette ymmärtäneet tätä. Hari abantu bakubaza, Ihmiset kysyvät välillä, how do you do to be successful in ministry? miten sinä menestyt tässä palvelustyössä? Ariko bakakubaza gutyo, He kysyvät sen takia, bashaka kwiriza ubusa, he eivät halua paastoa, bashaka gusenga, eivät halua rukoilla. bakunda uburiri n'imbehi. He rakastavat heidän sänkyään ja heidän lautasta, Kandi kugira ngo itorero rikure, jotta seurakunta voi kasvaa. nuko hagira intumbi ipfa. Täytyy olla raato. Igifu cyawe kigomba gufungwa kugira ngo hagire ikibamo. Sinun vatsa pitää olla kiinni. Rero, Sitten iyo ugenda upfa, kun sinä kuolet pikkuhiljaa, impongora ariyo bapagani n'abantu nämä korpikotkat eli syntiset ja bazaguteranirizaho. ei jumalalliset, he kokoontuvat sinun päällesi. Kandi mwakumvise. Ette ymmärtäneet. Pastori uraha nuzabawe nucumbagiraga nayo nuwarota kuzabayo nudapfa ku bwawe nta murimo w'Imana effective uzakora. Jos et kuole, niin sinä et voi tehdä hyvin aktiivinen Jumalatyötä tai tehokas Jumalatyötä. Bajya bambaza gutya, Ihmiset kysyvät minulta, masa mä saas imyaka 45 45 vuotta. kudahinduka Miksi et muutu? kutabivamo Miksi et jätä tätä taaksesi? tukuzi kera Millä tavalla tunnemme sinua? Niin Silloin olet edelleen samanlainen. uvana imbaraga he Mistä sinä saat voimat, zituma abantu jonka takia ihmiset bateranaho waterani. tulevat kokoontumaan sinne missä sinä kokoonnut? Niriye banga rituma abantu bakugana. Mikä on salaisuus, jonka Nikute takia watangira itorero Canada ihmiset tulevat luokse? Sä aloitat seurakunnan rigakura nk'igihumyo Kanadassa ja se kasvaa hyvin nopeasti. bakora umurimo. Miten sinä laajennat tämä työtäsi? Ibanga se ikindi, Salaisuus on tämä. ikibakurura se ikindi. Se mikä vetää puolen, niin ei ole mitään muuta. Ndafanganuka Vaan minusta tulee raato bakaza gushaka umunuko. ja he tulevat sen hajun perässä. Ndafanganuka Minä kuolen ja minusta tulee bakaza gushaka umunuko. saiseva raato ja he tulee hajun perässä. Ntabwo abantu baterana kuko usa neza n'agaparufe. Ihmiset eivät tule kokoontumaan, koska näytät hyvältä ja hajuvesi Baza päällä, kubera ko vaan koska watanze ubuzima bwawe annoit elämäsi bakaza gusogongera ja he tulee maistamaan. bakakira ubuzima buva mu gupfa kwawe. He saavat elämä, joka tulee sinun kuolemisesta. Niyo mpamvu twebwe muri BCC Sen takia BCC:ssä twemera amasengesho cyane. me uskomme rukouksin paljon. Siyo gusa twemera no kwiriza ubusa. Ja me uskomme paastoamiseen. Bifitemo n'inyungu. Siitä on hyötyä. Si gusa itorero gutera imbere. Seurakunta kehittyy Nicyo gituma dusa n'abajene kandi dukuze. ja me näytämme nuoremmalta, vaikka olemme iäkkäitä. Se on hyödyllinen myös. Nebas Näettekö minut? reba uko ngana. Katsokaa minkä ikäinen. Umuntu yari muzima muri 59. Minä elin vuonna 59. Undebye gutya abo tungana Minun ikäiseni, banyoye inzoga n'itabi. jotka joivat alkoholia ja polttivat tupakkaa, eivät ole vielä uskossa. He kulkevat kumartuneena. Silmät on mennyt umpeen. Mutta me, Kubera gutanga inda yacu kun me paastoamme, tugatanga mibiri yacu me annamme meidän n'ibitabo bizima. kehoamme elävänä uhreina. Nta myotsi nta nzangano. Ei ole vihaa, ei ole savua.
nizeye ko ndibutane saa muntu bihari shyiramo Uskon, että haluan lähteä täältä umusaruro ihmiset ufatika mu muuttuneet. gukorera imana n'icyubahiro cyacu nk'abakozi b'imana bishingiye ku buryo twiyegurira imana. Jumalan palvelijat saavat takaisin sen perusteella, miten he omistautuvat Jumalalle. Ingingo ya nyuma rero Ja 4. kohta. ngewe ibyanditswe byayo Tässä on raamattu kohtia. ndinashaka ndabona uri kumfasha cyangwa se ndi kwibeshya kandi umbeshya. Okay. Tuzi yuko umuntu wese wabyawe n'Imana adakora ibyaha, ahubwo umwana w'Imana yabyaye amurinda kandi wa mubi ntagira ate kura cyane ntamukora subiramo ntamukora shimangira ntamukora kucya gukoraho. Tämän takia juutalaiset kiihkeämmin. imana iri ntuwo yabyaye Hän on Jumalan synnyttämä. ntamukoraho. Hän ei kosketa siihen. Ei kosketa siihen. Me tiedämme, että yksikään Jumalasta syntynyt tee syntiä. Hän, joka on syntynyt Jumalasta, pitää huolen itsestään, eikä paha pääse hänen käsiksi. Kasiksi. Ei, ora. Kasiksi. Käsiksi. Kasiksi. Haukoro. Haukoro. Nakasigisi. Kasiksi. Hagati ya gatandatu ariko ngewe singira ati ikindi keretse umusaraba umwami Yesu wateye ko ibyisi bimera nk'ibibambwe nanjye nkabera ibisingu wagize gute nk'uwabambwe cyane. Yo. Mutta pois ei ole minusta, että kerskaisin muusta kuin Herramme Jeesuksen Kristuksen rististä, jonka kautta maailma on ristiinnaulittu minulle ja minä maailmalle. Cumi. Isi rero ni iki? Mikä on maailma? Ni irari ry'umubiri, Kehon irari himo, ry'amaso, silmien ubwibone himo bw'ubugingo. ja ylpeys. Iyo ni yose. Se on maailma. Abakristo Yesu babambye kamere niruba n'irari ry'iki? Kamere yabo yarabambwe. Ne, jotka ovat Kristuksen Jeesuksen omia, ovat ristinnaulineet lihansa himoinen ja haluinen. Nabambwe na Kristo ariko ndiho nyamara sinjiriho ahubwo ni Kristo ugize gute uriho muri njye. En enää elä minä, vaan Kristus elää minussa. Okay, good. Ikandagize gutya mvuga gutya. Lopettelen tässä. Number one. Ensimmäiseksi, Mu kintu gishimisha Imana mikä Jumala ilahduttaa ukora paljon ku mutima wawe ja koskettaa Jumalan sydäntä, si amafaranga twayiha ei ole rahaa, jonka voimme antaa hänelle, si n'izo twayubakira tai talo, jonka voimme rakentaa hänelle, ni ukuyiyegurira. vaan omistaudumme hänelle. Yesu yaravuze ngo Jeesus sanoi näin. impamvu data nkunda Isä, rakasta minua, ni uko nyiha, koska ni uko antaudun, ntamba umubiri wanjye annan kehoani nkawutamba ku bushake. omasta tahdosta. Icya kabiri, Toiseksi, igituma tuba imari bwite y'Uwiteka minkä takia olemme Jumalalle arvokkain bigatuma Imana yumva ifite freedom yo kutukura uko ishaka. ja Jumalan on vapaus käyttää meitä miten Ni haluaa. ukwiyegurira Imana. Sen takia kun omistaudumme Jumalaan. Icya gatatu, Kolmanneksi, ntabwo twanyeganyiza isi, me emme voi liikutella maailmaa, ntabwo wahindura Finland, et voi muuta Suomea, uhindure Norway, Norjaa, uhindure Sweden, Ruotsia, uhindure Denmark, Tanskaa, uhindure Europe, Eurooppaa, utitambiye Imana. ilman että antaudut Jumalalle. Nababwira aya magambo Minä kerron teille näitä sanoja nk'umuntu uzi isi ihmisenä, joka tuntee hyvin n'imyaka maailmaa. y'amavuko iranyemera kubivuga. Olen niin vanha, että voin ja minulla on oikeus sanoa Kubu niin. ngubu ndegera imyaka 70. Olen lähellä 70 vuotta. Wegereye 70 years. Kun lähestyt 70 vuotta, Ubu ndi mu myaka ya grandpa gusa. nyt olen isoisä. Maze kubona byinshi. Olen nähnyt paljon. Maze gukora amakosa menshi. Olen tehnyt monta virheitä. Amwe yaranyigishije cyane. Olen oppinut niistä virheistä, Kugira ngo uzagire icyo umara mu bwami bw'Imana. jotta sinä olisit hyödyllinen Jumalan valtakunnassa. Nta kindi. Se on tämä. Kwitamba.
antaudut, uhraudut, ukamenya ko utari uwawe tiedät, että et ole oma itsesi, kuri imari bwite y'Uwiteka. vaan sinä olet Jumalan oma arvokas Ugaha Imana omaisuus. freedom to manipulate, to direct you aho ashaka. Annat Jumalan vapaus manipuloida ja johtaa sinua mihin hän haluaa. Uyu munsi Imana imbwiye gutya, Jos Jumala sanoisi minulle näin tänään, genda n'amaguru, kävele, nagenda. kävelen sitten. Imbwiye Masasu, Jos sanot Masasu, funga ibintu byawe wimukire mu Bushinwa, ota tavarasi ja muuta Kiinaan, nagenda. tee niin. Imbwiye ngo Jos hän sanoo, imuka ujye i Burundi, että muuta Burundiin, se on kyllä. imbwiye ngo jya Finland, Tai että tulee muuta Suomeen. nabwira ngo ya. Sanoisin, että ei. Hariya hari Esther na Deborah na nani barahagije. Siellä on Esteri ja Deborah ja muita. He ovat siellä riittävästi. Icyakane, 4. iyo wiyeguriye Imana Kun sinä antaudut Jumalalle, bituma uhinduka nk'ijisho, imboni y'ijisho ryawe, sinusta tulee silmä, jonka kautta Jumala näkee. bigatuma n'umwanzi atagutinyuka. Jopa vihollinen ei uskalla lähestyä sinua. Hari umujyi ngeramo Joissakin kaupungissa, missä matkustan, abarozi bakemerana kwimuka tota, kugeza ntashye. noitat päätävät muuta, kunnes minä lähden sieltä Amen. kaupungista. Atari uko ni igitangaza, En ole mitenkään ihmeellinen, kubera ko uwankoze abakoze kunshigikiye. joka on koskettanut minun, koskettaa myös, joka tukee minua. Ushaka nyirimbwa akubita imbwa ye, uwankoraho abashaka Se, joka kiusasi minua, hän etsii Jumalaa. ubu rero ndeba Ja kun näette minut tässä edessänne, Imana kun iravuga gutya, Jumala sanoi näin, abanyihaye ne jotka on abavutse omistaudut, kuri njyewe, jotka on syntynyt minusta, umubi paholainen ntabakora. ei pääse heihin kasiksi. Sinzi uburyo umubi agutinyuka, En tiedä, miten paholainen uskaltaa ariko lähestyä sinua, wabirangiza wiha Kristo mutta neza. sinä voit lopettaa se siihen, kun omistaudut Kristukselle. Iyi si rero nayo Tämä maailma hari uburyo dukinisha, leikkii meidän kanssamme tietyllä tavalla. ndarya amaso, ndashaka ariya kazu, ndashaka iriya nani, ndashaka iriya, ndashaka Silmien himo, tavaroiden himo, kariya kamodoka gashya ndagashaka, haluan uutta autoa, uriya mukobwa ateye neza haluan ndamushaka, tuota naista. kariya gacupa karatogota ndagashaka, Tämä alkoholi on hyvä, haluan sitä. Tämä viini on hyvä, haluan sitä. isi ikagukinisha gutyo, Maailma leikkii sinun kanssasi. ariko niwibuka kuri Imana bwite y'Uwiteka, Jos muistat, että olet Jumalan arvokkain omaisuus, hari ibyo utazakora, on tiettyjä asioita, joita et tee, atari uko bitari byiza, koska ne ei ole hyviä, nuko wubaha bosi wawe, vaan koska Amen. kunnioitat sinun nawe rero Herrasi. nagutsindisha isi. Ja hän voittaa maailman puolestasi. Umva Paulo ko avuga, Paavali sanoi näin, isi ndayireba, minä katson maailmaa, kun se katsoo minua, ikavuga mbega umuhungu upfuye ubusa, sanoi, että tämä nuori nainen on ihan turhaa, tai nanjye nuori nanjye mies. bisikayibwira, Kun minä näen maailmaa, mbega ibishuko bipfuye ubusa, mitä turhia himoja, twese tugapfana ubusa, me olemme nawe molemmille, mpfira ubusa, nawe me ikampfira olen ubusa. maailmalle turha ja maailma on minulle turhaa. Ikindi, Ja vielä 3. kamere Luonto tai luonne. ntiwayishobora kereka umusaraba wakoze umurimo uriwe ariko kwegura Imana. Tai ihmisen luonne ei tee mitään paitsi risti, jonka kautta seurat tai omistaudut Jumalalle. Imana iduhana umugisha. Jumala siunako meitä Aho yhdessä. nangiriza, munyemere nsenge tura, Sallikaa minun rukoilla ennen kuin lähdemme kotiin. Mana y'agakiza kacu, Meidän hyvä uskovaisten Jumala sura ubwoko bwawe, vierailee kansasi keskuudessa. ubagirire neza, Siunaa heitä. ubatsindishirize rwose, Voittaa heidän puolestaan. ubahe inyota n'inzara yo kukwiyegurira, Anna heille jano ja nälkä omistautua sinulle. n'izina rya Yesu Kristo nabaretse, Jeesuksen Kristuksen nimessä. babe ubwoko bwawe bwite, Että he tulisivat omaa kansasi. babe imari yawe bwite, Olisivat sinun arvokas omaisuutesi. bityo bazaguhamirize muri iyi si. Jotta he voivat todistaa sinua tässä maailmassa.
ndatangaza mwami minä julistan, ko umwuka w'isumba byose että Jumalan henki ari buhumura amaso yabo avaa heidän silmät bitware nk'imari bwite y'uhoraho. käyttäytyvät niin kuin sinun omaisuutesi. Urakoze kubikora. Kiitos, että sinä teet niin. Turakumurikira umugoroba Me näytämme sinulle tämä abantu ilta. bagenda hatandukanye Mihin ubarinde tahansa nämä ihmiset menevät n'umunsi suojelleen. w'ejo duhe ibirori byiza Ja huomenna, kun on hieno seremonia, udutsindishije muri byose. voita meidän puolesta kaikessa. Turasaba itorero umugisha. Me siunaamme tätä Iri torero seurakuntaa. turasaba umugisha Siunaamme tätä seurakuntaa, kuko batwakiriye bakakira ingoro yawe. koska he ottivat meitä vastaan. Ubagirire neza, Siunaa heitä. ubagirire neza, Siunaa heitä. ubagirire neza. Siunaa heitä. Turakumurikira abakunzi bacu Me näytämme sinulle meidän rakkaita kominoti y'abanyarwanda, rwandalaisten yhteisöt kominoti täällä. y'abarandofone ba Kongo, Kongolaisten n'abarundi yhteisö, burundilaisten ibihugu yhteisö, byacu byose bakomokamo. heidän kotimaita. Ubagirire neza, Siunaa heitä, babe ba missionari bawe hano, jotta heistä tuli sinun bavane mu lähettämä burangare Suomeen. Älä anna heidän n'ibindi byose olla kiireellisesti Basi muissa watsindishirize. asioissa, vaan voittaa heidän mu izina puolestaan. rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Jeesuksen Kristuksen nimessä. Amen. God, amen. Thank you. Thank you.